Täältä pitäisi opetella se missä se sit ikinä olikaan se, mitä suvivalssia opiskella, kun me opiskellaan se, se nyt 96. 96 ei se ollut. Ei se ollut 96. Missä helkkarissa se sit oli? Kiva tässä kohtaa ruveta etsiskelemään. Toikin pitäisi opetella. Opetella ja opiskella, mutta mä nyt en taas löydä. Katinkaa! Missä pirussa se nyt mahtaa olla? Siis jos helpompi kuin ottaisi ja katsoisi tosta, niin kuin tosta, ikään kuin tosta sisällysluettelosta, niin se voisi vaan löytyäkin joskus täältä. Jos tää nyt on edes koko homma se oikein. Mikäs se nyt edes oli? Onko tää nyt edes oikein kirjakaan sitten taas tässä kohtaa? No on tää oikea kirja. Kai. Ehkä. Tai sitten tää ei oo oikea kirja. Se on kuitenkin toi toinen. Joo, se on toi toinen kirja. Siis tossa näköjään on sisällysluettelo kumpaankin näistä. Miten mä en äsken huomannut sitä tässä kirjassa vai? Mä oon vissiin niinku tulos sokeaksikin näköjään, koska sitä ei pistänyt silmää. Tossa. Tämä täytyisi opetella. Mä en tiedä, miten tässä tapahtuu tällä vempeleellä. Joo, kokeillaan se. Mikä se sitten olisi 79? Ei. Tää voi olla aika kummallinen, mutta... Thank you.
tosta.